Tietoturvan pyhä kolmenaisuus. 1. Älä paina linkkejä, älä avaa liitteitä, missä et voi olla varma, että mistä lähteestä ne on tullut. 2. Pidä huoli, että varmennukset on tehty joka yö ja laitettu hyvään talteen, eikä ole suora yhteydessä tähän laitteeseen. 3. Käytä uuden sukupolven suojaratkaisua omassa tietokoneessa. Don't you worry about a thing.